Terve, tässä on Janne Immonen ja Rock Your Day. Sä et tiedä, mitä sä et tiedä. Toista vielä kerran. Sä et tiedä, mitä sä et tiedä. You don't know what you don't know. Ja mitä tämä tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että menet tuohon alla olevaan linkkiin ja tilaa kirja. Ja katso, mitä tapahtuu. Tee se! Tee se nyt! Rock your day.